Sitten tämän pikassa kolme ohjelmiston tästä työpöydältä. Ja katsellaan muutama juttu. Kaikki nuo tietokoneella olevat kuvat järjestellään semmoisiin kansioihin. Mulla nyt täällä sattuu olemaan muutamia kuvia tauluista. Tuo kuva. Kaksi kertaa klikki, niin se on tässä kuvan käsittelytilassa. No ensin tällä tulee näitä valikkoja monenlaisia. Mehän voitaisiin kuitenkin ensin tämä aina tallentaa tallennon nimellä. Pertti Huhtala muokattu. Joo, pannaan toinen nimi. Sen vuoksi, että se tässä käsittelyn aikana saattaa muuttua se alkuperäinen. Siitä ei sitten ole enää paljon apua. No niin, tässä on tämä kuvan rajaustyökalu, millä voi ottaa kuvasta semmoisen otoksen kuin haluaa. Tässä on vapaita muotoja, määriteltyjä muotoja. Pieni tuloste on tuommoinen. En tuommoisiakin. Meidän nyt ei tätä kuvaa tarvi välttämättä mennä rajaamaan. Täällä on sitten muitakin valmiskomentoja, niin kuin tämmöinen suoriste, jossa on skannattu joku ryppyinen kuva, niin se saa sen oikaistua. Tai sitten vain sitä voi tälläkin tavalla muokata tämän kuvan. Vai se oikeastaan aika veikä näin päin. Mähän käytämmekin tuoli heti. Punaiset silmätkin saisi pois, mutta ei tässä ole ilmeisesti salamaan aihetta. Täällä on näitä aloituskorjauksia. Älä huoli, sehän parani kerralla tuommoista panttia. Sehän oli hyvä. Joo. Pitikö mä retusoida? Se antaa heti siveltimenkin. Valitse korjattava alue. No mulla täällä on näitä arpia ja ryppyjä, niin kokeillaanpa lähteekö vähemmäksi. Kyllä, niitä vaan. No tuleeko niitä lisää? Siinä on sekin mahdollista, että niitä tulee lisää. Tehän sitä nyt. Tässä on näitä valotusvirheitä ja muutakin. Tämä ei näytä olevan niitä aivan parhaita puolia tässä ohjelmassa, mutta tänne se teki nyt uuden patiin mulle, että ehkä me emme tätä nyt ota. Sitä voi harjoitella, sitä saattaa hyvin onnistua parantaa näitä juttuja. Tämä tekstin kirjoitus olisi ehkä hyvä katsoa. Annanpa siihen vaikka, että lomalla. Ja se on aika pieni se teksti, niin isonnetaan se vaikka 60 ja pannaan väriä sille
Punaista ei panna punaista, se ei olekaan tähän sopiva. No tuohon on. Ja sitten mä voin siirtää se tänne. Punaista tuohon nahan päälle, että näkee. No niin, se oli hyvä. Täällä on sitten näitä erikseen näitä kontrasti juttuja. Joo, ja sitten on näitä terävöintiä ja sävytyksiä ja näitä kannattaa itse sitten aikana kokeilla, eihän näistä muuta oikein tiedä. Tämä on kai tämä hyödyllinen tämä lyijykynä juttu, mä olen joskus sitä käyttänyt. Esimerkiksi voi jonkun vesivärinpohjan tehdä. Vaatii kyllä sitten näiden taustojen käsittelyä, että ne hävittäisi jollakin muulla ohjelmalla. Semmoista raakapohjan tästä kyllä. Tämmöistä tässä aluksi. Ja nyt sitten käymme tallentamassa nämä muutokset tuolla lailla. Okei. Ja tuolta palataan kuvakirjasta näkymään. Ja se näkyy nyt täällä tämä muoto. Ja sitten kun sitä paikana, niin se löytää kyllä sen, missä se on. Kovaa levyllä. Hänä voi sieltä sitten kopioida vaikka tikulle, kun te panette tikuun, niin sitten vain siirrette sen sinne tikulle. Tämmöistä tässä osiossa. Seuraavaksi käsittelemme tulostusta.